Teamsissa. Morjesta! Moikka. Tässä on tämmönen, mikä tää oli tää? Rahkeliäkki. Rahkeliäkki tuli käymään. Yksi niin. Koska sä oot hiukset värjen. Ennen kesää. Ennen kesää, joo. Ottaen. Niin. Voi helvet, otatko se kahvi? En mä kiitti. No, vittu, onks perkele, on tässä. No, akku loppuu saatana kulta. Ei vittu, otatko se kahvi? En mä vielä. No niin, joo. No, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mitäs tää toinen Marko? Marko, mitä sanoo tähän? Mitä tämmöistä voi kummasta sanoa? Niin. Älypäätä kattellessa. Niin. Mä oon selvempään muuten oikeesti. Eikö se ookin? Ainakin vielä. Mä oon ihan selvempään, eikö niin? Joo. Mä oon ihan selvempään. Jaa. Noniin. Otatko se kahvi? En mä vieläkään, tää oli kolmas kerta. Jaa, kolmas kerta. Kolmas kerta, kun akku loppu saatan. No, mutta... Niin tosiaan, silloin on insi tuossa 10 minuutin päästä. No voi vittu, niin no... Ei saa kiroilla sua melkein.